Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Terveisiä Päijät-Hämeestä, tarkemmin Lahdesta. Olen tosiaan äitiys- ja lastenneuvola esimiehenä, osastonhoitajana, ja minulla on semmoinen 40 terveydenhoitajaa siellä töissä. Näkökulmani on hyvin käytännönläheinen. Olen itse tehnyt yli 20 vuotta neuvolatyötä. Viimeiset 5 vuotta ollut esimiestyössä ja vahvasti mukana näissä kehittämishankkeissa. Muun muassa tekemässä päihdeperheiden hoitopolkuja Päijät-Hämeeseen ja yhteistyössä lastensuojelun kanssa on kehitetty näitä yhteistyömalleja. Ensinnäkin minun täytyy sanoa, että aina hankkeissa on tietty sellainen kriittinen näkökulma, että hankkeita tulee, hankkeita menee. Mutta erityisen kiitoksen mä annan kyllä Lasse-hankkeelle. Lasse-hanke sai paljon hyvää aikaa Väli-Suomen hankkeessa ja erityisesti Päijät-Hämeessä. Ja Lasse-hankkeen ansiosta ihan tämä käytännön yhteistyö kyllä parani huomattavasti esimerkiksi Lahdessa. Eli saatiin hyvää potkua, saatiin hyviä asioita käyntiin. Ja mikä se sitten teki sitä niin erinomaisen? Se oli siinä, että Lasse-hankkeessa oli sosiaalityön ammattilainen hanketyöntekijä. Hän tiesi, mistä hän puhui. Hän osallisti koko tämän seudun. Hän otti mukaan suunnitteluun ja toteutukseen ja tehtiin yhteisiä työpajoja. Oltiin esimerkiksi ensimmäistä kertaa saman pöydän ääressä päivähoito, lastensuojelu ja Denfolla. Ja tänään kun aamupäivällä puhuttiin noista, että miten saataisiin näitä palveluja paremmaksi, niin minusta Lasse-hankkeesta kannattaa mallintaa lähelle konkretiaa ihan sinne asiakastyöhön asti. Otin tähän näitä Johannan dioja avukseni, koska Johanna näistä pyysi tätä kommenttia. Ja ensimmäiseksi mä ajattelin, kun mä näin nämä diasarjat, että tämän varsinkin, että miten tämä saataisiin käytäntöön. Tämä on todella hyvä lopputulos tavallaan tästä selvityksestä. Ja ihan tämmöinen, tällaisenähän käy jo tavoitetasoksi, että miten hyvä lastensuojeluilmoitus tehdään, että miten tämä prosessi menee. Mä nostan sieltä muutamia asioita. Tämä toimintaosuudessa autetaan omilla resursseilla ja ohjataan tarvittaviin palveluihin. Minusta tämä on tärkeä asia, että se, joka tekee sitä lastensuojeluilmoitusta, niin ei tee pelkkää ilmoitusta, vaan hän oikeasti käynnistää niitä tukipalveluja, mitä hän itse pystyy tekemään lastensuojeluilmoituksesta huolimatta. Et joskus tähän liittyy sellainen harha, että se lastensuojelu on joku sellainen taikaboksi, että sinne kun laitetaan, niin sieltä tulee apu kaikkeen. Meillä on tosi paljon palveluvalikkoa siellä, mihin työntekijä voi päivähoidosta tai neuvolasta tai mistä tahansa lähettää tai pyytää apua perheelle. Et se pitäisi kulkea aina niin kuin rinnakkain se lastensuojeluilmoituksen kanssa, että mitä minä itse olen jo tehnyt. Toki se, että niitä palveluja on monenlaisia ja ne on kovin sirpaleisia, se on iso haaste, että miten lähetetään ja minne lähetetään ja ensisijaisesti. Ja kaikista isoin haaste on se, että kun vanhemmat kieltäytyy palvelujen vastaanottamisesta. Sehän on myös se lastensuojeluilmoituksen tekemisen syy useimmiten, mutta se on se hankalin asia. No sitten tästä lastensuojeluilmoituksen tekemisestä ihan tämä yhteistyö vanhempien kanssa. Minusta tämä on niin kuin se keskeinen asia, että se, joka ilmoitusta tekee, niin ei tee ilman vanhempia sitä ilmoitusta, vaan käy sen keskustelun, että nyt on tarve pyytää apua lastensuojelusta, nyt ei neuvolan keinot riitä, tai tässä on tällaiset ja tällaiset isot huolet. Se yhteistyön kannalta, että vaikka siinä todella joutuu joskus kohtaamaan sen aggressionkin ja sen kiukun ja vihan, mutta ilman sitä yhteistyötä tämä prosessi varmaan kariutuu. Ainakin todennäköisyys kasvaa. Ja tämä toimenpiteissä sitten, tämähän on se haastavin kohta, että mitä sitten tapahtuu. Ja tähän toimenpiteisiin, että miten sitten se lastensuojelu ja
ja työntekijä, joka on tehnyt ilmoituksen, tai se koko se yhteisö, joka sen asiakkaan ympärillä on, niin pystyy tekemään tätä yhteistyötä. Ja tämä on se, mihin tarvitaan nyt sitä konkreettista ohjausta. Eli jos teillä nyt sitä hankerahoitusta on, niin tähän sitä tarvittaisiin. Ihan sen Lasse-hankkeen mukaisesti. Eli ihan ne lastensuojeluasiantuntijat mukaan sinne mallintamaan sitä, että miten sitä yhteistyötä tehdään. Tervetuloa. Ja tällä hetkellä tässä lastensuojeluilmoituksen vastaanottamisen näistä käytännöissä mä haastattelin 9 terveydenhoitajaa eilen ja kysyin heidän mielipiteitään näistä asioista, niin sieltä tuli vastaus, että aivan liikaa on kyse siitä henkilöstä, kuka tätä lastensuojeluilmoitusta hoitaa sitten. Eli toisten kohdalla, toisten lastensuojelun työntekijöiden kohdalla tämä sujuu erinomaisesti tämä yhteistyö, ja toisten kohdalla sitä ei ole ollenkaan. Ja tämähän on johtamisen ongelma. Et myös johto ja johtaminen tarvii sitä tukea. Et ei voi olla laatu sitä, että annetaan vain, tehdään vain osa siitä työstä. Onko minulla aika jo loppuun? Tuolta nostaisin tästä moniammatillisesta yhteistyöstä tämän sanan tasaveroisuus. Ollaanko me tasaveroisia työntekijöitä kaikki siellä perustasolla? Mä kysyin tätä eilen. Työntekijät sanoi, että ei olla. Ja meillä on joku semmoinen omituinen sote-muuri vielä olemassa. Meillä on tätä puhetta ihan tänäkin päivänä, että me täällä sosiaalityössä, me täällä lastensuojelussa, ne sossut siellä, ihan johtotasolta alkaen. Meillä on aivan liikaa tällaista puhetta. Meillä ei ole sitä me yhdessä puhetta. Ja niin kuin ministeri äsken sanoi, näissä pitäisi päästä näistä bunkkereista irti. Tietysti täälläkin voisi olla aika paljon terveydenhuollon edustajia ja kolmannen sektorin edustajia. Nyt jos niin kriittisesti ajattelee, niin sitä pitää joka tasolla tehdä sitä yhteistyötä. Ja näitä asenteita lähtee purkamaan. Eli jos meillä on tällaisia asenteita, niin ei se yhteistyö voi millään onnistua. Että aito kunnioittaminen toisten ammattitaitoa kohtaan, aito halu tehdä yhteistyötä, siihen meillä on vielä matkaa. Jos me puhutaan, että miksi tämä yhteistyö ei onnistu, niin sieltä pitää jo aloittaa. Ja näkisin, että tämä on tärkeä asia, mikä pitäisi kaikkien työntekijöiden peruskoulutuksessa huomioida. Sieltä pitäisi lähteä tavallaan se yhteistyön tekemisen mallintaminen. Ei terveydenhoitajan peruskoulutuksessa ole moniammatillista yhteistyötä ollut. Olen tehnyt yhteistyötä LAMKin ammattikorkeakoulun kanssa ja vasta pieniä askeleita on siihen, että sosionomit ja terveydenhoitajat esimerkiksi tekisivät koulutusaikana yhteisiä moniammatillisia haasteita. Se on hyvin vasta alkuvaiheessa. En tiedä, kuinka paljon sosiaalityöntekijän koulutukseen kuuluu peruskoulutukseen moniammatillisen yhteistyön tekeminen, mutta ainakin käytännössä se ei vielä ihan toteudu. Eli jos me halutaan tätä varhaista puuttumista, mikä se meillä on kaikkien tavoitteena ja erityisesti näin neuvolatyön näkökulmasta, niin todella meidän pitää olla valmiita antamaan niitä palveluja sinne kotiin. Eli tämä pienten lasten osuus, mikä aamupäivällä tuli esille, 0-6-vuotiaiden niin, ja mielenterveysongelmat, niin nämä tarvii sitä, että siihen varhaiseen tukeen kiinnitetään erityistä huomiota, että se ei mene kotipalvelulla, niin kuin käytäntö nykyään melkein on, että se on se kotipalvelu ensisijaisesti. Tai perhetyö, niin perhetyön osaamisaluetta pitää laajentaa. Siellä pitää olla mielenterveyden osaamista, esimerkiksi psykiatrisia sairaanhoitajia. Mielellään käyttää myös laaja-alaisesti sitä muuta osaamisresurssia, esimerkiksi neuvolapsykologeja ynnä muuta.
Eli sitä asiantuntijuutta ei kannata jättää käyttämättä. Se on minusta suuri virhe, että se kaikki osaaminen, mitä siellä kunnassa on, niin sitä ei hyödynnetä. Sanoisin tässä esimerkiksi varhaisen vuorovaikutuksen arviointi. En tiedä, kuinka paljon sitä sosiaalityössä on sitä osaamista, mutta neuvolassa sitä on tosi paljon. Ja esimerkiksi varhaisen vuorovaikutuksen arviointi ei ole mikään helppo asia. Minä puhun tietysti nyt näistä pienistä lapsista silloin. Niin nämä osaamiset kannattaa hyödyntää silloin, kun niitä mietitään niitä tukipalveluja. Mutta tätä kumppanuus, tasa-arvoisuus ja rohkeus muutoksia on mun mielestä se tulevaisuuden haaste. Ja nyt Johanna antoi mulle 0 merkin, niin kiitos, että sain tulla puhumaan tänne. Kiitoksia Tainalle.